Vittu, mulla on Managerilla vielä. Manageri ottaa Frantsa Feiki Hiili. Ihan fikasta. Onko sä lopettanut skeittaan? Ei, vielä. Oi vittu, tässä olisi mäikkyä tässä linssissä. Mikä kutsui? FB kutsui. Mikä on FB? Facebook! Facebook! Me ollaan JPn kanssa, me otetaan tänään kyllä niinku, me puijaan koko viikolla. Vittu, kaikki asiat nyt halaki. Tehdään Beyondista pörssiyhtiö ja sitten todetaan se epäeettiseksi ja lopetetaan se. Mä en tiedä nyt tästä agendasta vielä niin mitään. Olisiko meidän nyt aika mennä? Me emme tulla pääseen tuolta alas tuolta ikinä. Ei se haittaa. Nytkö se menee? Yrität sä vielä? Joo, kyllä mä voisin kerran vielä.